Nyt lähdetään Italiaan. Nimittäin tehdään insalata fagioli e tonno. Suomeksi tonnikala-papusalaatti. Kuulostaa ehkä vähän tylsältä, mutta todella hyvä ruoka. Ja varsinkin semmoinen oikein kuuman päivän virkistävä ateria. Menee lounaana, lisukkeena, minä ikinä haluaa. Helppo kun muistaa pari juttua. Keitettyä papuja. Mulla on nyt tässä borlottipapuja ja myöskin ruskeita papuja ja kulhonnäävää. Sitten tonnikala. Tää taisi olla Toskaanassa, kun mä söin tää lounaaksi jossain ravintolassa. Ja mä ajattelin, että miten voi olla näin helppo ja näin hyvä resepti. No, sen jälkeen on tullutkin tätä veivattua aika useana päivänä. Eli tonnikalat tänne. Ja toi papujen vähän jauhonen rakenne, mitkä poksahtaa suussa, kun niitä purasee, yhdistynä tonnikalaan ja rapeisiin vihanneksiin. Niin pienistä yksinkertaisista asioista voi syntyä erittäin hyvä ruoka. Jes, ne menee sinne. Sitten päälle laitetaan loraus, oliiviöljy. Noin. Ja sitten punaviinietikka. Tääkin saa olla aika etikkainen. Noin. Ja sitten vihanneksia. Varsiselleri. Mä tykkään varsiselleristä tosi paljon. Varsinkin vähän niin kuin mausteena. Eli se, että sitä ei tarvitse olla 1 000 000 kiloa, mutta se antaa semmoista aromaattisuutta ruokiin ja patoihin. Ja raakana varsinkin, niin kevyesti marinoituna, niin ihan lempikasviksia. Noin. Ja sitten porkkana. Ja Italiassa usein syödään siis paljon kylmiä marinoituja salaatteja. Johtuen vaikka siitä, että jos on kuuma kesäpäivä, niin ei välttämättä uppoa lounaaksi mikään ihan ylituhti tai rasvainen juttu. Vaikka ihan tuommoista ohutta viipaletta. Näin. Ja sitten porkkanat vaan mukaan. Sitten vähän sipulia. Voi olla shallottisipulia tai punasipulia, kumpaa sattuu saamaan. Ja raakasipuli on kans tässä tää yksi salaisuus, mikä antaa vähän semmoista raikkautta ja purevuutta. Ja jos käyttää punasipuli tai shalottisipuli, nämä on vähän miedompia sipulilaikkeita. Ja sen takia ne menee hyvin raakana tämmöiseen salaattiin. Katso sitten ihan ohutta puolirengasta. Ja sipulit sinne. Yrttinä mä käytän lehtipersiliaa. Ja sen voi kans ihan krouvisti vaan sinne mukaan hienontaa. Jos ei jäänyt jotain muutakin yrttejä, vaikka vähän rosmariini, timjamiini, ei muuta kuin tänne vaan kuule mukaan. Vähän suolaa. Vähän pippuria. Ja tää salaatti itse asiassa säilyy useita päiviä tosi hyvänä. Eli kannattaa tehdä vähän isompi satsi. Ja piknikherkkuna esimerkiksi ihan loistava. Vähän leipää mukaan tätä salaattia. Ehkä joku pieni kikhernetahna, jos haluaa, tai latvartsukkatahna, niin on piknikkevät valmiit, jotka säilyy vähän pidempääkin kuljetusta varten. Noin. Nyt pitää oikein maistaa. Onks tää semmoista kuin kotona Toskaanassa? On se vaan niin hyvä. Ei muuta kuin moniinit kyytiin. Kalvotonnikalaa vähän, papuja, kunnon marinaadi, nauttimaan. Eväsrasiat odottaa.